Tiesitkö sä, että CapCutissa voidaan luoda videolle liikettä useammalla eri tavalla? Mä näytän niistä nyt 3. Ensimmäisenä meillä on siirtymät, jotka me saadaan auki klikkaamalla leikkeiden välissä olevaa valkoista neliötä. Siirtymillä tarkoitetaan liikettä, jolla vaihdetaan klipistä toiseen. Täältä meille avautuu lukuisia erilaisia siirtymävaihtoehtoja, joista mun ehdottomia lemppareita on miksaus, oikealle heitto ja musta hämärrys. Siirtymät on helppo tapa saada pieni liike tai tehoste klippien väliin, mutta klippien omilla tehosteilla me saadaankin sitten liikettä oikein kunnolla. Tehosteet me saadaan auki klikkaamalla ensin klippi aktiiviseksi ja alareunasta taikasauva näppäin tehosteet. Klikkaa sieltä vielä videotehosteet ja laaja kirjo liikettä on auki. Itse harvemmin näitä käytän, mutta silloin kun käytän, niin suosikkina toimii timantti, zoomi ja häivytys ulos. Viimeisenä, mutta ei kuitenkaan vähäisimpänä, tulee mun suosikki eli animaatiot. Myös ne aukeaa meille klikkaamalla haluttu klippi aktiiviseksi ja alareunasta animaatiot. Animaatioilla klippeihin saadaan vähän isompaa liikettä kuin esimerkiksi siirtymissä, ja mun suosikkeina näistä löytyy muun muassa häivytys sisään, loitonna, zoomi 1, heilahdus ja erilaiset ravistukset. Kerro kommenteissa, mikä näistä on sun suosikki vai meneekö nää sulla vasta nyt testiin?